Jotenkin harmittaa, että strategia koetaan vaikeana asiana. Sehän on loppujen lopuksi yksinkertainen kiteytys. Miten etenemme tulevaisuuteen? Homma selvitetään näin. Porukan kanssa ennakoidaan, mitä asiakkaat haluaa seuraavina vuosina. Ja siihen vastataan valitsemalla kolme fokusta. Kirjataan nämä strategiset fokukset yhdelle sivulle ja tunnistetaan kullekin 2-3 konkreettista läpimurtotavoitetta. Siitä matka alkaa. Tuo voidaan tehdä tehokkaasti digifasilitoinnilla ja ottaa mukaan laajempi joukko ihmisiä. Näin syntyy voittava peli ja innostuneita ihmisiä. Bukkaa kokous alta, niin demoamme, miten homma toimii.